Kiitoksia jälleen kerran tilaisuudesta tulla puhumaan tänne sanasto- ja ontologiatyöstä. Aloitan pohjustamalla hieman siitä, että tosiaan nyt varsinkin tämä mun esitys tänään, kun aloitan tässä, niin on hyvin semmoista perusasiaa sanasto- ja ontologiatyöstä ja siitä, että miten sanastotyön menetelmiä voidaan hyödyntää erilaisen työn yhteydessä. Et valitettavasti tämän päivän aikana me ei voida mennä kovin yksityiskohtiin ratkaisemaan näitä isoja termiongelmia, mutta näissä mun jälkeen tulemissa esityksissä varsinkin niin tulee kuitenkin sellaisia esimerkkitapauksia, jotka toivottavasti helpottaa ymmärtämään sitä, että miten näitä menetelmiä tosiaan voidaan hyödyntää, kun pyritään tähän yhteisesti sovittuihin käsitteisiin ja termisuosituksiin, jotka sitten helpottaa viestintää monella tavalla. Lyhyesti vielä siitä, että minkä takia meitä on tänään kaksi ihmistä sanastokeskuksesta täällä puhumassa. Eli sanastokeskus on tosiaan tämmöinen voittoa tavoittelematon yhdistys ja ollaan toimittu jo vuodesta 1974 lähtien. Eli yli 40 vuotta ollaan tehty sanastotyötä. Ei tehdä sitä enää ihan samalla tavalla. Meidän työ on muuttunut tosi paljon viime vuosina, mutta ihan ne perusperiaatteet kyllä on säilynyt, että se, miten käsiteanalyysiä tehdään sanastotyön tueksi ja sitten näissä uudemmissa työmuodoissa, niin ne perusperiaatteet on edelleen samat. Ja jos ihmettelette, että minkä takia tuossa nimessä on tuo lyhenne TSK, niin sen takia on tuossa vielä mainittu, että yhdistys on aikoinaan perustettu nimellä Tekniikan sanastokeskus, ja siitä meillä on vielä tuo lyhenne sitten jäljellä. Ja yhdistyksen tarkoitus on saada aikaan sanastoja ja ontologioita, tukea käsitemallinnustyötä ja luokitustyötä ja kehittää sitten tätä käsiteanalyysiä, metodiikkaa ja työkaluja niin, että ne vastaa tämän päivän tarpeita. Ja kaiken tämän tavoitteena on sama, mikä on tämän meidän seminaarin teemanakin, eli viestinnän selkeyttäminen ja tiedonsiirron tukeminen. Ja sitä tehdään sen takia, että organisaatioiden toiminta olisi tehokkaampaa ja tähän työhön kuluisi vähemmän rahaa. Mutta yksi tärkeä tavoite tässä työn rinnalla on tietysti, että paitsi että selvitetään näitä käsitteitä, niin on se, että me pystyttäisiin kaikilla erikoisaloilla käyttämään omakielisiä termejä, vaikka saadaan paljon vaikutteita maailmalta ja tarvitaan rinnakkain monia kieliä, mutta ettei kävisi niin, että meillä ei olekaan suomen kielen sanoja erikoiskielten käsitteille. Että se on osa tätä meidän työtä, että pyritään antamaan suomenkielisiä termisuosituksia ja myös ruotsinkielisiä silloin, kun projekteissa tämä kielivalikoima siihen antaa mahdollisuuden, niin pidetään huolta siitä, että kieli pysyy ajan tasalla. No sitten siitä, että mitä terminologinen sanastotyö itse asiassa on. Mä käyn tässä mun esityksessä läpi näitä erilaisia työskentelytapoja, kerron niiden ominaispiirteistä ja niiden yhtenevyyksistä ja eroista. Et siellä loppupuolella tulee vielä sitten yhteenvetoa näistä, mutta lähdetään liikkeelle tästä meidän perinteisestä työstä, eli terminologisesta, systemaattisesta, määrittelevästä sanastotyöstä. Ja sen keskiössä on se, että kuvataan erikoisalojen käsitteiden sisältöjä ja niiden käsitteiden välisiä suhteita. Ja on tärkeää, että keskitytään nimenomaan siihen, että kirjoitetaan määritelmiä näille käsitteille, joihin sitten tiivistyy se kaikki olennainen tietystä käsitteestä, se, että miten voidaan tunnistaa käsite ja siihen liittyvä termi. Ja sitten tietysti sanastoihin kuuluu se, että määritelmiä voidaan täydentää huomautuksilla, mutta näihin määritelmiin ja huomautuksiin tiivistyy se keskeinen käsitetieto ja se on se, mikä on tässä terminologisen sanastotyön ytimessä. TSK on tosiaan toiminut yli 40 vuotta, mutta vielä pidempään on tehty kansainvälistä standardisointityötä tälle meidän alalle. Eli tuolla kansainvälisessä standardisoimisjärjestössä ISOssa on oma tekninen komitea 37, jossa sitten tehdään standardeja tämän meidän työn tueksi. Ja se on todella tärkeä asia, koska
ne muodostaa semmoisen perustan kaikille meidän työlle, että me voidaan turvautua näihin menetelmiin ja me tiedetään, että ne on testattuja ja yhdessä ihan kansainväliselläkin tasolla ammattilaisten kehittämiä. Ja Suomi on myös ollut vuosikymmeniä aktiivisesti mukana tässä TC37 työssä, jota on tehty sieltä 50-luvulta lähtien. Ja meidän tärkeimpiä standardeja on toi ISO 704, jossa sitten on määritelty näitä sanastotyön periaatteita ja menetelmiä. Mutta paljon muitakin standardeja tietysti on tuolla teknisessä komiteassa laadittu, ja TSK:n sivustojen kautta muun muassa löytyy sitten listaa niistä, että mitä kaikkea tukea sieltä löytyy. Ja tuosta komitean nimestä täytyy vielä sanoa, että ihan juuri nyt tässä äskettäin nimi on muuttunut, eli se on vähän lyhentynyt tuosta, mikä tuossa näkyy, ja on tällä hetkellä Language and Terminology. No sitten yksi sellainen piirre, joka liittyy usein terminologiseen sanastotyöhön, vaikka ei välttämättä niin olekaan, että kaikki terminologinen sanastotyö olisi normatiivista, eli sen tavoitteena olisi antaa ohjeita ja yhtenäistää kielenkäyttöä, mutta erittäin usein näin on, ja kaikessa sanastokeskuksen työssä voi sanoa, että on tämä tavoite. Et tosiaan pyritään siihen, että sovitaan yhdessä, miten kieltä käytetään. Mut vaikka on tämmöinen normatiivisuuden tavoite, niin se ei kuitenkaan tarkoita sitä, että olisi olemassa yksi ainoa oikea määritelmä jollekin käsitteelle, vaan tyypillistä sanastotyössä on se, että otetaan huomioon se kohderyhmä, jolle sanastoa tehdään. Suurin osa meidän työstä tehdään ammattilaisille yhdessä ammattilaisten kanssa, ja se on joka tapauksessa se aloituskohta, mistä pitää lähteä liikkeelle, vaikka sitten lopullinen kohderyhmä olisikin ihan maallikot, koska jollei ensin ammattilaisten kesken ole sovittu siitä, että mitä jollain käsitteellä tarkoitetaan, niin ei sitä käsittää pystytään maallikoillekaan avaamaan. Et on tärkeää, että kunkin alan ammattilaiset on aina siinä työssä mukana. Mutta itse määritelmiä voidaan sitten tosiaan muotoilla eri tavalla sen mukaan, että mille kohderyhmälle ne on suunnattu. Ja aina kun sanastotyötä aloitetaan, niin siinä alkuvaiheessa tehdään se kohderyhmärajaus ja noudatetaan sitä sitten systemaattisesti. Me ollaan tosiaan aina tehty tätä sanastotyötä tällaisella työryhmätyöskentelymallilla. Ja se on myös tosi tärkeä tässä meidän työssä. Eli me tehdään aina yhdessä sen kohdealan asiantuntijoiden kanssa sellaisessa työryhmässä, jossa on niitä kohdealan asiantuntijoita ja yksi tai useampi terminologia mukana. Ja me ollaan todettu vuosien varrella, että tämä on semmoinen kustannustehokas malli, koska silloin jokainen asiantuntija siinä työryhmässä voi keskittyä siihen omaan osaamiseensa, eikä tarvitse mennä hirveän syvälle siihen toisen osaamisalueeseen, mutta totta kai se on semmoista kokonaisvaltaista, että toisaalta terminologit oppii ja opettelee sitä erikoisalaa, josta sanastoa tehdään, mutta toisaalta sitten myös näiden substanssiasiantuntijoiden täytyy ymmärtää periaatteet, joilla sitä sanastotyötä tehdään, jotta se kommunikointi siinä työryhmässä on sitten mahdollista. Ja tuloksena tämmöisestä terminologisesta sanastotyöstä on sitten kooste yhteisesti sovittuja suosituksia siitä, mitä termeillä tarkoitetaan. Eli mikä on suostettava termi ja mihin sisältöön sillä viitataan. Ja mitä hyötyä sanastotyöstä yleensä ja sen menetelmistä sitten on? No mä itse asiassa jo totesinkin, että se, että meillä on tämmöinen standardisoitu menetelmä, käsiteanalyysi, jota käytetään tässä työssä, niin se on todella tärkeä. Se tuo tukea siihen työhön ja helpottaa työn etenemistä. Ja sitten taas jos ajatellaan, että mikä niiden sanastotyön tulosten tarkoitus on, niin se todellakin on se viestinnän helpottaminen. Ja kun viestintä on sujuvaa, niitä termejä käytetään yhtenäisesti, niin väärinkäsitysten riski vähenee. Jos ajatellaan esimerkiksi viranomaisten työtä tai oikeastaan kenen tahansa palveluammatissa olevan työtä, niin kyllähän se vähenee, jos ne kyselyt, jotka asiakkailta tulee, vähenee sitä kautta, että se käsitteistö ja termistö on selkeää, jota viestinnässä käytetään. Eli silloin on todella merkittävä vaikutus, että joutuuko asiantuntija
kertakerran jälkeen uudestaan selvittämään samoja asioita sekä itselleen että jollekin asiakkaalle, vai onko ne selkeästi koottuna jossain sanastossa, jossa on ne yhteisesti sovitut periaatteet ja ne löytyy sieltä helposti, eikä tarvitse tehdä semmoista laajaa selvitystyötä joka kerta, kun joku hankalampi käsite tulee vastaan. Ja sitten vielä, kun laajennetaan tästä viestinnästä eteenpäin, niin tuossa alkupuheenvuorossakin tuli mainittua tämä tietojärjestelmien semanttisen yhteentoimivuuden tukeminen, eli siellä niitä sanastoja vasta tarvitaankin, että ihmisten välisessä viestinnässä saattaa kulua aikaa siihen, että joudutaan selvittelemään, että mitä kukakin jollain termillä tarkoittaa, mikä se käsitteen sisältö on, mutta ihmiset voi sitten siinä viestinnässään tätä selvittelyä tehdä. Mutta siellä tietojärjestelmässä, jos ei ole selvillä, että minkälaista tietoa ollaan siirtämässä ja yhdistämässä, niin ne tietotyypit voi mennä todellakin sekaisin ja aiheuttaa ongelmia. Siellä ei ole kukaan sitten tulkitsemassa välillä, kun koneesta toiseen ja järjestelmästä toiseen sitä tietoa siirretään. Eli etukäteen pitää tehdä se määrittelytyö. Ja paitsi että tässä perinteisessä sanastotyössä ja sen sovelluksissa tuohon tietojärjestelmien tukemiseen, niin tätä samaa menetelmää, käsiteanalyysiä, niin sitä voidaan sitten käyttää myös ontologia- ja luokitystyön tukena ja käsitemallinnuksessa, josta mä kerron sitten hetken päästä lisää. Mut mennään ensin näihin esimerkkeihin siitä, että minkälaisia sanastotyön tulokset on, minkälaista tietoa ne sisältää. Niin tässä on esimerkki sanastokeskuksen TEPA-termipankista, johon on tallennettu muun muassa THL:n sanastoaineistoja. Ja tuossa nyt on ympyröitynä muutamia tietotyyppejä, eli tämä sanasto, josta tuo esimerkki on, eli sosiaalialan tiedonhallinnan sanasto, ja se kolmas versio, niin se on suomenkielinen, siinä ei muita kieliä ole, eli siellä on sitten annettu suomenkielinen termisuositus, joka tämän käsitteen kohdalla on tuo sosiaalihuollon palvelutehtävä. Sitten siellä on annettu sen käsitteen määritelmä, johon tuo termi viittaa, ja sitten vielä iso joukko huomautuksia, jotka antaa lisätietoa tästä käsitteestä. Eli termin avulla on tosiaan tarkoitus, että erotetaan tämä sosiaalihuollon palvelutehtävä mahdollisesti muiden alojen palvelutehtävistä tai ylipäätään tehtävistä, että millä tavalla se niistä eroaa. Ja sen perusteella tuo määritelmä on laadittu. Ja aika tyypillistä on muissakin kuin näissä sosiaali- ja terveydenhuoltoon liittyvissä sanastoissa, että tarvitaan viittauksia lakeihin, koska monet käsitteet niin tulee sieltä erikoisaloille sieltä lakien kautta, tai niillä on se liittymäkohta riippumatta siitä, miten se suunta ajatellaan, että tuleeko ne erikoisaloita lakeihin vai lakeista erikoisalojen kieleen niin kuin muuten, mutta niitä liittymäkohtia on ja ne on tärkeitä näiden käsitteiden määrittelyssä. Ja senpä takia olisi todella tärkeää, että nykyistä enemmän pystyttäisiin vaikuttamaan myös siihen, miten käsitteet niissä säädöksissä määritellään. Mutta siihen palaan vielä myöhemmin, mutta tosiaan tuossa huomaatte, että siinä taitaa olla 5 viittausta lakeihin tuossa huomautuksessa, että kuvaa sitä, että kuinka tärkeässä roolissa ne on näiden käsitteiden määrittelyssä ja selvittelyssä. No sitten paitsi, että tuolla on noin termimääritelmä ja huomautus, niin on myös tämmöisiä käsitejärjestelmäkaavioita, joissa sitten on hahmoteltu näiden käsitteiden keskinäisiä suhteita, koska koskaanhan ei voida määritellä pelkästään yhtä käsitettä, kun sillä on aina suhteita toisiin käsitteisiin, ja niiden muodostaman kokonaisuuden, näiden käsitteiden muodostaman kokonaisuuden ymmärtäminen on tärkeää sen kielenkäytön kannalta. Että se ohjaa myös omalta osaltaan sitä kielenkäyttöä ja noita kaavioita käytetään apuna ihan siinä työtä tehtäessä, mutta sitten jälkikäteen ne toimii myös niin kuin sanaston käyttäjien tiedonhankinnan tukena. Ja tietysti aina on tärkeää, että kun tämmöisessä koosteessa, niin kuin tämä meidänkin termipankki on, niin on tietoja useasta paikasta koottuna, että siellä on selkeästi lähde merkittynä, että meidänkin termipankin käyttäjät sitten tietää, että tämä on nimenomaan
THL:n asiantuntijoiden laatima sanasto, ja siihen voi luottaa hyvin, kun on tämän tai näiden alojen käsitteistä kyse. No, tässä on sitten esimerkki tuosta mainitusta käsitejärjestelmäkaaviosta. Tämä on itse asiassa semmoinen jo tai vasta tulossa oleva kaavio, koska parhaillaan ollaan tekemässä neljättä versiota tuosta sosiaalialan tiedonhallinnan sanastosta, ja siinä on siirrytty tämmöiseen uuteen tai uudempaan, sanottaisiko, kaavioesitystapaan, joka perustuu tuohon UML-standardiin, eli käytetään samoja merkintätapoja kuin siellä. On olemassa ihan oma standardi vielä siitä, että miten sanastotyössä sovelletaan tätä UML-kaavioesitystapaa. Ja tuossa on nyt sitten esitetty näitä sosiaalihuollon palvelutehtävien kokonaisuuteen kuuluvia käsitteitä. Siellä on kaksi alakäsitettä sosiaalihuollon palvelutehtäville, ja ne on noin sosiaalihuollon peruspalvelut ja sosiaalihuollon erityispalvelut. Ja sitten on noita sosiaalihuollon palvelutehtävän alakäsitteitä, jotka muodostaa osan tästä kokonaisuudesta. Ja sen verran voisi vielä tuosta kaaviotekniikasta mainita, että tällä hetkellä meillä on kaksi standardisoitua kaavioiden piirtämistapaa, ja vähitellen ollaan siirtymässä tähän UML-pohjaiseen, eli tosiaan tässä mainitussa sanastossa niin on aikaisemmin ollut toisella tavalla ne kaaviot piirrettynä sillä toisen standardin mukaisesti, mutta nyt sitten siirrytään tähän uuteen, kunhan seuraava julkaisu tulee. Ja sitten vielä vähän lisätietoa näistä tyypillisistä tiedoista, joita sanastoon liittyy. Eli tässä on nyt esimerkki kaksikielisestä sanastosta, Kelan terminologisesta sanastosta, jota on tehty jo 10 vuoden ajan, vähitellen kartuttaen ja sitten toisaalta päivittäin. Eli tänä vuonna on ilmestynyt 4. laitos tästä sanastosta. Ja tässä nyt näkyy sitten se, että tosiaan sanastojen yksi tärkeä tehtävä on antaa termisuosituksia. Ja suositusten antamiseen kuuluu myös se, että kerrotaan, mitä ei pitäisi käyttää. Ja tuossa on nyt esimerkki siitä, että ruotsin kielen termiä socialskydd ei pitäisi käyttää sosiaaliturvan vastineena. Ja sitten toinen piirre, joka oli kyllä siinä edellisessäkin esimerkissä, mutta kerron nyt tämän kautta. Eli näette, että tuossa sanoista määritelmissä ja huomautuksissa esiintyvistä sanoista näkyy noin sinisenä, ja se tarkoittaa sitä, että ne on linkkejä näissä sähköisissä versioissa sekä tässä termipankkijulkaisussa että sitten PDF-julkaisuissa, joita myös tehdään. Ja niiden tarkoituksena on helpottaa tämän sanaston käyttöä siirtymistä käsitteestä toiseen niin, että ne tiedot sieltä sitten löytyy ilman, että tarvii edes tehdä uutta hakua. Ja sitten ihan tuolla alimmaisena näkyy semmoinen ominaisuus, joka meillä on tässä termipankissa, eli me ollaan näihin niin sanottuihin termitietoisiin, jossa esitetään yhden käsitteen tiedot, niin kerätty myös automaattisesti koottuja käsitesuhteita, jotka ei muuten näkyisi tässä itse tietoessa. Eli tässä sosiaaliturvan määritelmässä tai huomautuksessa ei ole tietoa siitä, että toimeentuloturva on yksi sosiaaliturvan osa, mutta se on toisaalla siinä sanastossa kerrottu, ja nyt se tieto on tuotu myös tähän sosiaaliturvan kohdalle niin, että tähänkin on sitten lisätty tuo linkki tuonne toimeentuloturva-käsitteeseen, ja siitä pääsee helposti siirtymään ja katsomaan sieltä sitten tarkempia tietoja, jos tarvii sen määritelmää tai vaikka sitten ruotsinkielistä vastinetta. No sitten vähän muualta vielä esimerkkejä siitä, että sanastokeskus ei ole kuitenkaan ainoa Suomessa, joka tätä terminologista sanastotyötä tekee, vaan meillä on olemassa myös ollut jo tuolta vuodesta 2010 asti julkisen hallinnon ydinsanastoryhmä, joka julkaisee omia suosituksiaan täällä jhsmeta.fi-palvelussa vielä tällä hetkellä. Uusia työkaluja on tulossa, mutta tällä hetkellä tämä on vielä se julkaisualusta. Eli ydinsanastoryhmän tavoitteena on sitten tämmöisellä poikkihallinnollisella tasolla, kun usein sanastotyö keskittyy tiettyyn erikoisalaan, niin ydinsanastoryhmä
pyrkii tekemään suosituksia siitä, että miten sellaisia käsitteitä, jotka on julkishallinnon erikoisaloille yhteisiä, niin pitäisi käyttää. Mikä on se termi ja missä merkityksessä sitten sitä termiä pitäisi käyttää. Ja täällä onkin sitten merkitty, että kuka on ikään kuin omistaja jollekin tietylle käsitteelle. Et esimerkiksi tämä oikeussubjekti on ajateltu niin yleiseksi käsitteeksi, että se on tämmöinen niin sanottu ydinkäsite ja ydinsanastoryhmä vastaa sen ylläpidosta. Mutta täällä samalla alustalla julkaistaan myös sitten semmoisia erikoisalakohtaisia suosituksia, joissa on sitten omistaja sen mukaan, että miltä alalta ne suositukset tulee ja kuka sitä sanastoa siellä on laatinut. Ja sitten on jo vähän katsottu tulevaisuuteen, eli vaikka tässä onkin kyse tämmöisestä perinteisestä terminologisesta sanastotyöstä, niin käsitteille on annettu tuommoiset yksiselitteiset uritunnisteet, joihin voidaan viitata ja sitten tiedetään aina, että puhutaan tästä tietyllä tavalla määritellystä oikeussubjektikäsitteestä. Ja sitten toisaalta vielä on tuo tilatieto, koska erona esimerkiksi tuohon meidän termipankkiin on se, että kun sanastokeskuksen termipankissa kaikki aineisto, mikä siellä julkaistaan, on valmista, niin täällä JHS Meta-palvelussa on sekä valmiita hyväksyttyjä termisuosituksia että keskeneräisiä. Se on samalla työkalu tälle ydinsanastotyöryhmälle. Eli kun sitä käyttää tietolähteenä, niin on tärkeää kiinnittää huomiota siihen, että missä vaiheessa tietyn käsitteen tietojen valmistelu on, ettei pidä sitten lopullisena jotain, mikä on vasta luonnosteluasteella siellä ryhmän käsittelyssä. Ja tähän julkishallinnon sanastotyöhön niin osallistuu useiden alojen erikoisasiantuntijoita, muun muassa THL ja sanastokeskus on ollut siellä mukana alusta asti, mutta toivottavaa olisi, että saataisiin sinne vielä laajempi ja aktiivisempi joukko käymään läpi erityisesti näitä yhteisten käsitteiden määritelmiä, jotta voitaisiin sitten varmistaa se, että ne käsitteet on määritelty sillä tavalla, että ne sopii kaikkien käyttöön. Et näissähän on tosi suuria haasteita ja monet niistä haasteista tulee sieltä nimenomaan säädösten kautta, koska termien ja käsitteiden käyttö voi olla hyvin heterogeenista ihan jo yhden erikoisalan säädöksissä, saati sitten useampien alojen säädöksissä, että juuri nämä keskeisimmät ja hyvin lähellä yleiskieltä olevat käsitteet monesti aiheuttaa ongelmia, kun niille ei löydy yhteisiä määritelmiä. Ja sitä työtä yritetään sitten tuolla ydinsanastoryhmässäkin omalta osaltamme tehdä. Ja paitsi että ydinsanastoryhmä tekee tosiaan noita käsitteiden määritelmiä ja termisuosituksia, niin on tarkoitus tukea myös tätä mallinnustyötä, käsitemallinnustyötä niin, että näiden käsitteiden määritelmiä voidaan käyttää tällaisten tietokomponenttien pohjana, joita sitten taas voidaan käyttää tietojärjestelmissä. Ja ideana olisi se, että vähitellen pystyttäisiin kerryttämään tällaisia julkishallinnon yhteisiä tietokomponentteja, jotta eri tahoilla julkishallinnossa ei tarvitsisi aloittaa sitä työtä aina alusta asti itse ja vähennettäisiin sitä riskiä, että syntyy erilaisia näkemyksiä yhteisistä käsitteistä. Ja tämän pohjalta voitaisiin sitten rakentaa sellaisia järjestelmiä, jotka olisivat jo lähtökohtaisesti yhteen toimivia. Tämä ei tietenkään tarkoita sitä, että kaikkien pitäisi käyttää ihan näitä ylätason käsitteitä ja tällä yhteisellä tavalla, mutta tärkeää on se, että ne oman erikoisalan käsitteet sovitetaan tähän yhteiseen malliin, että niissä ei ole ristiriitoja keskenään sitten, että se yhteinen ymmärrys on kuitenkin siellä pohjalla. No, miten sitten terminologiset sanastot ihan käytännössä toimii? Niin tässä on esimerkkejä siitä, että miten eri tarkoituksiin niitä voidaan käyttää. Tuo Kelan terminologinen sanasto, josta oli tuossa esimerkki aikaisemmin, niin sen kehittäminen on lähtenyt ihan organisaation sisäisen viestinnän yhtenäistämistarpeista. Kela on iso organisaatio ja siellä on monen alan asiantuntijoita ja oli huomattu siellä, että eri alojen asiantuntijat talon sisälläkään ei käytä termejä ja käsitteitä samalla tavalla.
Eli ihan sieltä lähdettiin liikkeelle ja se on tietenkin oikea tapa, koska sitten sen jälkeen, kun tosiaan siellä asiantuntijoiden kesken on saatu sovittua niistä käsitteistä, niin niitä voidaan käyttää myös yhtenäisesti tässä ulospäin suuntautuvassa viestinnässä ja selkeyttää sitä. Ja Kelalla, niin kuin THL:lläkin, on tosiaan tietysti isoja haasteita tässä viestinnässä, koska sitä tarvitaan paitsi asiantuntijoiden kesken, niin myös sinne maallikoiden suuntaan, ja se pitää sitten ottaa huomioon eri tilanteissa sopivalla tavalla. No, sitten taas tämä THL:n sosiaalan tiedonhallinnan sanasto, josta myös oli esimerkki tuolla, niin sen kehittäminen on lähtenyt siitä, että on tehty sosiaalipalvelujen luokitusta täällä teillä, ja sen tueksi on tehty sitten taas tätä sanastotyötä. Ja luokituksen tekemisen taustalla taas on ollut se, että on rakennettu tietojärjestelmiä sosiaalihuollon asian hallintaa varten, ja sen järjestelmäkehityksen tueksi on tarvittu tätä sanastotyötä. Ja totta kai sitten tälläkin on tavoitteena se, että sosiaalihuollon asiantuntijoiden työ helpottuisi, kun ne käsitteet olisi selkeästi rajattu ja termeistä sovittu. No, sitten vähän laajennetaan muille aloille, mutta ei mitenkään ihan irrallinen tästä THL:n toiminnastakaan ole tuo palkkahallinnon sanasto, vaikka aluksi saattaisi siltä tuntua. Eli tuo työ- ja elinkeinoministeriö ja verohallinto teetti tuossa muutaman vuoden ajan 2016 valmistunutta palkkahallinnon sanastoa, jota tehtiin tuon kansallisen tulorekisterin tietosisällön kuvauksen perustaksi. Ja tämä on nyt hyvä esimerkki siitä, että tosiaan nämä tietojärjestelmät vaatii sanastotyötä. Eli tuon sanaston teossa oli mukana paljon erilaisia ammattilaisia, esimerkiksi Kelasta, verohallinnosta, noista työttömyysrahastoista, sellaisista, joilla on näiden palkkahallinnon käsitteiden kanssa tekemistä. Kaikki nämä toimijat on sellaisia, jotka nyt tulee sitten 2019, kun tuo tulorekisteri tulee käyttöön, niin käyttämään sitä. Joten oli tietysti tärkeää, että ne käsitteet, jotka sinne tulee käyttöön, on yhteisesti ymmärretty. Ja nehän ei todellakaan ollut silloin, kun sitä sanastotyötä lähdettiin tekemään. Että tyypillisesti se keskeisin käsite, mikä tuossa sanastossa oli, eli palkka, oli just se kaikista vaikein. Ja säädöksistä löytyi 7 eri määritelmää sille. Että me ei tietenkään niin kuin tällä pelkällä sanastotyöllä pystytä muuttamaan säädöksiä, eikä voida niin kuin ajatella, että pelkästään sen sanaston pohjalta lähdettäisiin muuttamaan, koska jos esimerkiksi sitä palkkakäsitettä lähdettäisiin muuttamaan, vaikka se olisi kuin hienosti määritelty, niin sehän niin kuin veisi pohjan kaikelta laskennalta esimerkiksi niin kuin työttömyystukiin ja Kelan etuuksiin. Että ei tietenkään voi tehdä niin kuin automaattisesti niitä muutoksia sitten säädöksiin, mutta jos ei missään vaiheessa tehdä tätä sanastotyötä eikä tunnisteta sitä yhtenäistämisen tarvetta, niin sitten ei myöskään ole pohjaa sille työlle, kun joskus on mahdollista muuttaa niitä säädöksiä. Eli se ennakointi on tärkeää. Ja nyt kun tätä kansallista tulorekisteriä on luotu, niin perimmäisenä tavoitteenahan siinä on sitten se, että pystyttäisiin eri toimijoiden hallinnollista taakkaa vähentämään, eli että samoja tietoja ei tarvitsisi eri paikkoihin ilmoittaa erikseen ja vähän eri muodossa, vaan se kaikki tietojen siirto tapahtuisi siinä nimenomaan siinä tulorekisterissä määritellyssä muodossa ja olisi automaattista järjestelmästä toiseen. Ja näin tämä työ sitten helpottuisi. Mutta liittymäkohtia tosiaan tuohon sosiaalialan tiedonhallinnan sanastoon on esimerkiksi se, että on täällä THL:ssä on tehty taloudellisten luokitusten sanastoa, joo, niin siellähän tulee sitten näitä samoja käsitteitä esiin, jota liittyy niin kuin etuuksiin ja tuohon noihin palkkoihin, että me sanastokeskuksen terminologit sitten tehtiin yhteistyötä, kun meillä oli eri toimijoille näitä yhtä aikaa näitä projekteja käynnissä, niin koitettiin omalta osaltamme pitää huolta siitä, että ei tule eroja sitten niiden käsitteiden määrittelyssä. Sitten viimeinen esimerkki on siitä, että nämä myös yhdistyy, nämä erilaiset aineistot. Mä kerron hetken päästä lisää noista ontologioista, mutta nyt jo sen verran, että
että tämmöisen terminologisen sanaston aineistoa niin voidaan yhdistää myös ontologiaan. Eli siitä meillä on esimerkkinä toi työsuojelurahaston ontologia, johon on otettu aineistoa sitten työsuojelusanastosta, joka on TSK-projektina laadittu yhdessä asiantuntijoiden kanssa. Ja tämä yhteys tuonne ontologioihin on tietysti ihan selkeä sitä kautta, että molemmissa käsitellään sekä terminologisissa sanastoissa että ontologioissa käsitteitä ja niiden välisiä suhteita. Ja sitten päästäänkin tähän ontologiatyöhön ja lähdetään liikkeelle siitä, että mitä ne ontologiat itse asiassa on. Eli tuommoinen määritelmä löytyy kuin, että ne on koneen ja ihmisen tulkittavissa olevia, yhteisesti sovittuja, täsmällisiä kuvauksia jonkun sovellusalueen, kohdealueen käsitteistä ja näiden välisistä suhteista. No, se mikä on täsmällinen kuvaus, niin on tietysti suhteellinen käsite ja riippuu aina sen ontologian käyttötarkoituksesta, että kuinka täsmälliselle tasolle mennään, mutta siihen käyttötarkoitukseen riittävän täsmällinen taso. Mutta sitten täytyy heti varoittaa siitä, että ontologia-termiä käytetään itse asiassa useammassa merkityksessä. Et toisessa otetaan kantaa siihen, että tosiaan laaditaan tämmöinen täsmällinen kuvaus niistä käsitteistä ja niiden välisistä suhteista, mutta toisella itse asiassa viitataan vaan siihen, että missä muodossa joku aineisto on tallennettu, että se on ontologiakielellä, ontologiamuodossa tallennettu. Ja tämä termin käyttö on nyt sitten omiaan aiheuttamaan väärinkäsityksiä ja koitan niitä sitten tässä jatkossa selkeyttää, että se, että joku on ilmaistu ontologiakielellä, niin ei vielä tarkoita, että se olisi samanlainen aineisto ja samaan tarkoitukseen samalla tarkkuustasolla tehty kuin sitten joku toinen ontologiamuodossa esitetty aineisto. Ja jos terminologisessa sanastotyössä keskityttiin niiden määritelmien kirjoittamiseen, niin ontologiatyössä keskitytään käsitteiden keskinäisten suhteiden kuvaamiseen harvemmin määritelmien avulla, vaan yleensä ihan näillä pelkillä suhdetiedoilla. Mutta koska kuitenkin on tosiaan kyse näiden käsitteiden analysoinnista, niin se sama menetelmä, käsiteanalyysi, mikä toimii siellä sanastotyön puolella, niin sopii myös tänne ontologiatyöhön. Ja itse asiassa myös samanlainen työryhmätyöskentely, eli kohdealan asiantuntijoiden ja terminologien muodostamat työryhmät on myös niitä, joita ontologiatyössä käytetään. No, ontologiatyötä varten ei ole samalla tavalla tämmöisiä menetelmällisiä ohjeita tai standardeja niin kuin terminologiselle sanastotyölle, mutta on kuitenkin standardisoitu tai annettu suosituksia siitä, että miten ontologiatieto esitetään, ja toi SKOS-malli on yksi esimerkki siitä. Ja ontologioihin liittyy, samoin kuin sanastotyöhön, niin usein toi normatiivisuus, eli on tarkoitus sopia yhteisestä käsitteiden käytöstä, nimitysten käytöstä, mutta poikkeuksena siihen tai erona siihen terminologiseen sanastotyöhön, joka pyrkii ohjaamaan ihan yleisellä tasolla termien käyttöä, niin ontologiatyö, varsinkin kun se on tämmöistä asiasanastopohjaista ontologiatyötä, jota oikeastaan tämä mun esitys kokonaisuudessaan koskee, niin on kyse niiden suositusten antamisesta tiettyyn tarkoitukseen ja siihen tarkoitukseen, mihin se ontologia laaditaan. Eli nehän on sitten, kun asiasanastopohjalta lähdetään, niin tarkoitettu aineistojen kuvailuun ja tiedon hakuun. Mutta ontologioissa on keskeistä se, että ne on aina koneymmärteisessä muodossa. Ja sen takia on tärkeää, että myös niillä käsitteillä, jotka siellä ontologiassa esitetään, on tämmöinen koneymmärteinen tunnus. Kaikille annetaan oma tunnuksensa. Ja jotta sitten pystyttäisiin tätä aineistoa koneellisesti järkevästi hyödyntämään, niin niiden ontologian käsitteiden välille täytyy rakentaa tämmöinen yhtenäinen hierarkia, ja jokaisella käsitteellä pitää olla hierarkkinen yläkäsite. Ja tämä sen takia, että sitten koneellisesti pystytään tekemään päättelyä siitä, että minkälaiset näiden käsitteiden suhteet on. Ja paitsi, että ontologiassa käsitteiden välille merkataan näitä hierarkkisia suhteita, eli ylä-alaluokkasuhteita, niin
siellä on mukana samat suhdetyypit, jotka tyypillisesti on käytössä sanastotyön puolella, eli tämmöiset assosiatiiviset suhteet, joita tuolla asiasanastojen puolella kutsutaan rinnakkaistermisuhteiksi, ja sitten osakokonaisuussuhteet, että on tärkeää erottaa se, että alaluokkasuhde ilmaisee, että on tietyn tyyppinen jokin, ja kun sitten taas toi osakokonaisuus tai koostumussuhde ilmaisee sen, että toinen on osa ja toinen on kokonaisuus, johon se osa kuuluu. Ja samalla tavalla kuin sanastotyössäkin, niin ontologiassa voi olla yksi tai useampia kieliä mukana. Sitten näistä asiasanastopohjaisista ontologioista, niin Suomessa on tosiaan jo yli 10 vuoden ajan tehty tämmöistä ontologiatyötä. Se alkoi vuonna 2003 FinOnto-hankkeessa tuolla Helsingin yliopistossa ja silloisessa teknillisessä korkeakoulussa. Ja on nyt sitten jatkunut viime vuodet kansalliskirjaston FinTo-hankkeessa. Ja lähtökohtana on ollut se, että kun Suomessa on pitkään ollut käytössä tämmöinen yleinen suomalainen asiasanasto, niin siitä on rakennettu ontologia ja sitten muita ontologioita sen yleisen suomalaisen ontologian pohjalta, eli erikoisontologioita on tehty niin, että se sinne ISO-ontologiaan laadittu rakenne on otettu pohjaksi ja sitten erikoisalojen käsitteillä on täydennetty sitä yleistä ontologiaa ja saatu sitten tarkempia käsitteistöjä erikoisalojen käyttöön. Sitten tässä tutkimushankkeessa on luotu myös tämmöinen koko ontologia, joka on sitten koottu näistä ISOn pohjalta laadituista erikoisalojen ontologioista, eli kattaa sitten paljon laidasta laitaan ja soveltuu semmoisille käyttäjille, jotka tarvii monien eri erikoisalojen käsitteitä, ei pelkästään sen oman alansa käsitteitä. Tässä näkyy tämä kansalliskirjaston FinTo-palvelu, listaa siitä, että minkälaisia ontologioita siellä on. Ja kaikki nuo tuommoiset, missä on tuo lyhenne tuossa edessä, siellä on Juho, Jupo, Keko, Liito, Miro, Oiko, Puho, TSR, PTO, AFO ja tuolla viimeisenä näkyvissä Teo, niin on tosiaan sen ISO-ontologian pohjalle rakennettuja ja palvelee sitten näitä erikoisaloja. Ja tämä Teo on tietysti tämä teidän THL:n oma ontologia. Ja kun sanoin, että jotta koneellista päättelyä voitaisiin hyödyntää, niin ontologiassa pitää olla tämmöinen kokonaishierarkia. Ja tässä on nyt näkymä siihen, että miten siellä ISOssa on saatu tämä kokonaishierarkia aikaan. Eli tällaisten ylätason luokkien kautta tai käsitteiden kautta niin on pystytty sitten semmoinen kokonaisuus rakentamaan, että siinä ISOssahan on jo itsessään käsitteitä joku 30 000. Ja sitten näissä erikoisalojen ontologioissa tyypillisesti ehkä 1000–7000–8000, että tosi isoista käsitemääristä on kyse. Mutta sitten, jos lähdetään vertailemaan sitä, että minkälaista tietoa tämmöinen asiasanastopohjainen ontologia verrattuna noihin terminologisiin sanastoihin sisältää, niin mä otin tähän yhden käsitteen tuolta teroontologiasta. Eli käsitteen palveluasuminen. Ja siitä on annettu sen verran tietoa, että sen yläkäsite on asuminen, ja sitten sillä on assosiatiivisia suhteita sellaisiin käsitteisiin kuin asumispalvelut, palvelutalot ja vanhusten huoltolaitokset. Mutta koska tässä ei ole määritelmää, niin jos mä en ollenkaan tietäisi, mistä palveluasumisessa on kyse, niin mä en voisi tämän tiedon pohjalta varmistaa sitä, että käytänkö mä termiä samassa merkityksessä kuin joku toinen. Meillä saattaisi olla eri käsitys siitä, vaikka me käytettäisiin tätä ontologiaa. Ja tämä on sellainen tilanne, että aina niitä määritelmiä ei tarvita. Et varsinkin jos ajatellaan, että asiantuntijat käyttää ontologiaa, niin on jo tuttu se, että milloin sitä palveluasuminen termiä voidaan käyttää. Mutta toisaalta mä oon myös saanut erikoisalojen asiantuntijoilta palautetta, että olisi se kiva, että siellä ontologiassakin niitä määritelmiä olisi. Ja sitten varsinkin, jos käyttäjinä on maallikoita, niin silloin on kyllä hyödyllistä, että,
että myös ontologiaan sisällytetään määritelmiä, mutta on selvää, että kun on kyse tällaisista tuhansista ja kymmenistä tuhansista käsitteistä, niin ei ole realistista ajatella, että ne kaikki määriteltäisiin, mutta jotain ehkä hankalimpia, keskeisimpiä käsitteitä tai sellaisia, joita sitten muuten sanastotyössä on käsitelty, niin niiden määritelmiä voisi miettiä, että olisiko niitä tarpeen viedä myös näihin ontologioihin sen ontologian käytön tueksi. Ja tässä on nyt sitten tosiaan tarkempi esimerkki siitä aiemmin mainitusta TSR-ontologiasta, johon on yhdistetty työsuojelusanastosta näitä käsitteiden määritelmiä ja huomautuksia. Eli sitten kun nämä on täällä mukana ja on vielä tosi iso lista noita assosiatiivisia suhteitakin siellä mukana, niin nyt saa jo paremman käsityksen siitä, että mitä se työsuojelu oikeastaan on, miten sitä termiä pitäisi käyttää. Ja miten sitten ihan käytännön elämässä näitä ontologioita hyödynnetään, niin esimerkiksi yritys Suomi-palvelu on sellainen kaikille kansalaisille suunnattu palvelu, jossa nämä aineistot kuvaillaan ontologian avulla ja se tiedonhaku sieltä palvelusta perustuu ontologioiden käyttöön. Eli käytetään yhtenäisiä asiasanoja, kaikki poimitaan sieltä ontologiasta ja sitten myös hakijan on helpompi tietää, että millä hakusanoilla sieltä tietoa voi hakea, koska se rajautuu sen tietyn ontologiakokonaisuuden kautta. Sitten vielä kolmas tyyppi näitä aineistoja tai työskentelytapoja, eli luokitukset. Ja luokitustahan voidaan lähestyä ensinnäkin toimintana, että on kyse siitä, että jaetaan jotkut tarkastelun kohteet luokkiin niiden tarkasteltavien kohteiden yhteisten piirteiden perusteella. Tai sitten toisaalta luokitustoiminnan lopputuloksena. Eli luokista muodostuu kokonaisuus, joka on järjestetty niiden valittujen sovittujen sääntöjen mukaisesti. Ja luokkaan kuuluu valitulla perusteella yhteenkuuluva ryhmä tarkastelun kohteita. Luokitukset eroaa terminologisista sanastoista ja noista asiasanastopohjaisista ontologioista sillä tavalla, että ne muodostetaan tarpeen mukaan. On tarve luokitella jotain kohteita, kun sitten erityisesti terminologiset sanastot kuvaa sitä yleistä tilannetta. Ja siinä ei kauheasti tehdä valintoja, vaan siinä kuvataan sitä, mikä on olemassa. Ja toinen ero, mikä on näihin aiemmin esiteltyihin aineistotyyppeihin verrattuna, on se, että kun niissä on aina se pienin yksikkö, mitä käsitellään, niin yksi käsite, niin luokituksessa välttämättä näin ei ole, vaan yksi luokka voi kattaa useampia käsitteitä. Ja tuossa on muutama esimerkki siitä. Eli reseptikyselyn syitä erittelevässä luokituksessa voi olla yhtenä luokkana korjatut ja mitätöidyt annosjakelumääräykset. Ja siinähän on selkeästi kaksi käsitettä, korjatut annosjakelumääräykset ja mitätöidyt. Ei tarvitse olla molempia yhtä aikaa, eikä varmaan yleensä olekaan. Tai sitten tämmöinen kuin, että samaan luokkaan kuuluu silmä, korva ja niihin liittyvät rakenteet. Ja sitten vielä alaluokkana tälle löytyy keskikorvan rakenne. Niin ei ole epäilystä. Kukaan ei voi kuvitellakaan, että noin yhteen käsitteeseen noin luokat perustuisi. Ja tästä johtuu sitten semmoinen tärkeä rakenteellinen ero näiden käsitteiden välillä, että koska luokka saattaa perustua useampaan kuin yhteen käsitteeseen, niin ei voida samalla tavalla ajatella, että se, mikä koskee yläkäsitettä, niin koskee myös alakäsitettä tai ylä- ja alaluokkaa. Eli kaikki, mikä koskee silmää, ei todellakaan koske keskikorvan rakennetta. Pitää ymmärtää näiden käsitteiden tai aineistotyyppien väliset erot, jotta niitä ei käytä vahingossa väärällä tavalla. Ja se, mikä luokituksiin liittyy myös on tyypillisenä, on se, että kaikki luokat ei aina ole tarkasti rajattuja, vaan niihin usein liittyy tämä muu, joko pelkkä muu, tai sitten, niin kuin tuossa ensimmäisessä esimerkiksi, ajaminen muu määritelty, mutta jää auki se, että mitä se muu määritelty on. Että tällaisia ei noissa
terminologisissa sanastoissa esiinny, jollei sitten ole kyse just tämmöistä luokitusta tukevasta sanastosta, että siellä saattaa sitten poikkeuksia olla, mutta pääsääntö on se, että kaikki yksittäiset käsitteet määritellään sanastossa ja käsitellään sitten asiasanastopohjaisessa ontologiassa. No, koska luokituksissakin kuitenkin käytetään näitä käsitteitä siellä pohjalla, kun mietitään sitä, että miten se luokitus laaditaan, niin edelleen tämä käsiteanalyysi on pätevä työkalu, ja sen takia tämä ison tekninen komitea 37 on sisällyttänyt työhönsä standardin myös siitä, että miten näitä käsitelähtöisiä piirteitä voidaan hyödyntää myös luokitustyössä, että sitä voidaan käyttää sitten luokitusten laatimisen apuna. Ja vielä korostan sitä, että vaikka tosiaan sekä luokitus että asiasanastopohjainen ontologia voidaan ontologiakielellä tai formaatissa esittää, niin se ei tarkoita, että ne olisi niinku keskenään rinnasteisia ja vertailukelpoisia, vaan pitää ottaa huomioon ne rakenteelliset erot, jotka siellä taustalla on. No sitten vielä yhteenvetoa näistä kolmesta aineistotyypistä ja käsittelytavasta, niin yhteistähän näille kaikille tosiaan on se, että eritellään ja käsitellään käsitteitä, kuvaillaan niitä ja käytetään apuna tätä käsitteanalyysiä. Mutta sitten tuleekin niitä eroja, kun mietitään, että mitä itse asiassa tehdään, mihin keskitytään siinä työssä. Ja terminologisen sanastotyön osalta se, mihin keskitytään, on tosiaan se käsitteiden sisältöjen ja suhteiden kuvailu ja termisuositusten antaminen. Kun sitten asiasanastopohjaisessa ontologiassa on kyse niiden käsitteiden välisten suhteiden ja erityisesti sen kokonaishierarkian muodostamisesta. Ja luokituksissa taas sitten siitä luokkien ja niiden muodostaman kokonaisuuden laatimisesta. Ja miten sitten nämä työn tulokset esitetään, niin siinä on myös eroavuuksia. Eli tällä hetkellä terminologinen sanastotyö vielä keskittyy ainakin siihen, että määritelmät kirjoitetaan tekstimuotoisina ja käytetään näitä käsitejärjestelmäkaavioita apuna, kun sitten taas ontologioissa keskeistä on se koneluettava esitysmuoto ja luokituksissa rakenteinen esitystapa. Ja minkä takia tehdään näitä sanastoja, ontologioita, luokituksia, niin terminologisen sanastotyön taustalla on tosiaan se yhteisen ymmärryksen luominen, viestinnän ja tiedonsiirron tarpeet, kun sitten taas asiasanastopohjaiset ontologiat on tarkoitettu tiedon kuvailuun ja tiedon haun tueksi. Ja luokitukset tietysti niiden tarkasteltavien kohteiden luokitteluun ja tiedon yhdenmukaiseen rakenteiseen tallentamiseen. Ja näiden aineistojen välillä on tosiaan tarkkuuseroja, mistä aikaisemminkin jo lyhyesti mainitsin, eli se käyttötarkoitus vaikuttaa siihen, että millä tarkkuustasolla tehdään. Kaiken tarkimmalla tasolla käsitteitä tarkastellaan terminologisessa sanastotyössä, mutta sitten on käyttötarkoitukseen mukaan erilaisia variaatioita, että kuinka tarkalle tasolle tuolla ontologiatyön puolella mennään ja samoin sitten luokitusten osalta. Mutta jos vielä vähän palataan tähän tiedon esitystapaan ja siihen, että nämä helposti niinku sekoittuu nämä käsitetyypit, aineistotyypit keskenään, koska niillä on niin paljon yhteisiä piirteitä, niin tähän vielä listasin näitä, että tosiaan vaikka terminologiset sanastot keskittyy siihen tekstimuotoiseen esittämiseen, niin kyllä sielläkin käsitteille voidaan antaa koneluettavia tunnisteita. Ja käsitteiden väliset suhteet voidaan ilmaista koneluettavassa muodossa, mutta ne määritelmät on toistaiseksi vielä ihmisluettavassa muodossa, että ne on tarkoitettu pelkästään ihmisten tulkittavaksi, mutta sekin on tietysti tulevaisuudessa mahdollista, että siinä mennään pidemmälle sitten sinne konetulkintaisuuden suuntaan. No, ontologioihin tosiaan aina liittyy se konetulkintaisuus, mutta toki ihmiset niitä myös tulkitsee, että ei pelkästään koneet. Ja luokituksia koskee samaa, että voi olla molemmilla tavalla tulkittavia ja käytettäviä. Ja
sitten vielä tästä tallennusmuodosta, niin kun tämä ontologian esityksessä ja tallennuksessa käytettävä malli, esimerkiksi tois KOS, on sen verran väljä, niin se tosiaan mahdollistaa sen, että vaikka näissä aineistotyypeissä on näitä keskinäisiä eroja, niin silti käytetään sitä samaa esitystapaa, mutta sitten pitää vaan tunnistaa kuitenkin sen aineistotyypin perusteella ja tietyn aineiston laadintaperiaatteista, että millä tavalla niitä voidaan käyttää, koska näitä keskinäisiä rakenne-eroja niissä sitten on. Sitten vielä tämmöinen kuva siitä, että miten terminologiset ja määrittelevät sanastot, niin miten niitä käytetään ja miten niitä toivottavasti tulevaisuudessa tullaan käyttämään. Eli tosiaan tämä viestintä on se ihan perinteinen terminologisen sanastotyön tavoite, että helpotetaan sitä viestintää, yhtenäistetään sitä. Ja nyt on jo, voi sanoa, että useamman vuosikymmenen ajan, niin Stakesin ajoilta lähtien esimerkiksi täällä sosiaali- ja terveydenhuollon alalla niin on tehty tietojärjestelmien kehittämistä tukevaa sanastotyötä. Et siitäkin voidaan sanoa, että se on jo semmoinen aika vakiintunut aihepiiri, johon terminologisella sanastotyöllä pyritään vaikuttamaan. Mutta sitten nämä muut, niiden välinen yhteys ei ole konkretisoitunut ihan yhtä vahvasti, mutta se on kuitenkin olemassa ja voin ilokseni todeta, että erityisesti tänä vuonna meillä on tullut tilaisuuksia, joissa me on päästy tekemään sanastotyötä sellaisessa vaiheessa, että säädösten valmistelu on käynnissä. Se on todella tärkeää, vaikka me ollaan tänäkin vuonna vähän jälkijunassa, kun esimerkiksi näitä sote-lakeja on jo vuosikausia tässä pohjustettu, mutta on todella hienoa, että on päästy siihen työhön mukaan ja myös muiden ministeriöiden osalta. Ja toivotaan, että se laajenee vähitellen, kun saadaan kokemusta siitä, että miten sanastotyö voidaan sujuvasti yhdistää säädösvalmisteluun, koska tärkeähän olisi se, että sanastotyötä ei nähdä semmoisena ylimääräisenä työnä, vaan se on nimenomaan apuväline. Se tukee myös sitä säädösvalmistelua, koska silloin, jos sitä työtä tehdään jo ennen tai siellä alkuvaiheessa, kun säädöksiä aletaan laatia, niin koko siinä prosessissa on sitten käytettävissä se yhteisesti sovittu käsitteistö ja ei jouduta sitten tekemään paljon semmoista jälkisäätöä, kun huomataan, että onkin käytetty samasta käsitteestä eri termejä tai samaa termiä eri käsitteistä. Et se on ihan tyypillistä, että sellaista ilmenee ihan yhden säädöksen sisälläkin. Mutta sitten tietysti myös se, että luokitusta voitaisiin tukea tällä sanastotyöllä, koodistojen laatimista ja näitä yhdistää enemmän tätä terminologista sanastotyötä myös noihin kuvailu- ja hakukäyttöön tehtäviin ontologioihin, niin ne on semmoisia aihealueita, joissa voitaisiin kyllä lisätä sitä terminologisten menetelmien hyödyntämistä ja yhteistyötä eri alojen asiantuntijoiden kanssa. Ja tilastointi tuolla sitten on tietysti yhtenä tärkeänä, koska luokitukset ja koodistot nyt liittyy tietysti tilastointiin selkeästi, mutta myös tuolta säädösten kautta sekä kotimaisten että EU-säädösten kautta niin tulee noita tilastoinnin malleja ja on tietysti tärkeää, että siellä ne käsitteet on selvillä, jotta sitten saadaan toimivia tilastoja aikaiseksi. Sitten tähän loppuun vielä, kun tuolla aikaisemmin kerroin jo siitä, että on olemassa tämmöinen julkisen hallinnon ydinsanastoryhmä, joka laatii näitä suosituksia yhteisistä julkishallinnon käsitteistä ja tarjoaa välineitä näiden yhteisten tietokomponenttien laadintaan, niin halusin mainita vielä tästä nykyisen Suomen hallituksen yhdestä kärkihankkeesta, eli yhteisen tiedonhallinta hankkeesta, jossa voi todeta, että tämä, mikä on ollut sanastokeskuksen tavoitteena yli 40 vuotta, niin on nyt myös tämän hankkeen tavoitteena, eli yhteentoimivuuden menetelmä ja välineet, joilla parannetaan ja yhtenäistetään tietosisältöjen määrittelyä. Niin on tosi hienoa, että nyt kun tämä digitalisointi on niin ajankohtainen ja palveluja siirretään digitaaliseen muotoon, että
että valtiovarainministeriössä on tämmöinen hanke käynnistetty ja todella kiinnitetään huomiota siihen, että tehdään yhteistä työtä ja panostetaan siihen, että miten näitä tietojärjestelmiä rakennetaan yhteisiin tarpeisiin ja toivotaan tietysti, että tämä ei vaan jää tämmöiseksi yksittäiseksi hankkeeksi, vaan sitten kun hankekausi päättyy, niin on vakinaistettu toimintaa, joka sitten tukee julkishallinnon toimijoita jatkossa. Ja se on sitten mahdollisimman laajamittaista yhteistyötä niin, että saadaan todella hyviä yhteisiä toimivia suosituksia aikaan. Kiitoksia. Tässä oli mun osuus. Kiitoksia.